Jani Halme, toinen PhD, mediatoimiston luova johtaja. Ole hyvä, Jani. Kiitos. Hyvää huomenta. Ilo olla täällä. Mä olen Jani Halme, Romanoitte toinen PhD:ssä ja sen verran ehkä toinen PhD on maailman suurin markkinointiviestinnän konserni. Ja mun oma taipaleeni luovaksi johtajaksi on toimittajuuden kautta, eli aloitin toimittajana 8-vuotiaana, kun perustin Halmeen Sanomat-nimisen lehden, joka kertoi keittiöremonteista ja saunavuoroista ja tiesi kohuartikkeli, käsitteli siskon Kallion lukioon muuttoa ja sitten kuka saa hänen huoneensa. Ja mä huomasin tämän median murroksen hyvin varhain, nimittäin naapurin poika Juha Väänänen perusti Väänänen Sanomat ja kamppaili ikään kuin samasta mainoskakusta. Ja mä tietysti tästä loukkaannuin ja tein tämmöisen konsolidaatio, eli ostin Mustafa Jäätelöpuikolla lehden pois ja konsolidoin nämä Likolamme Sanomiksi, eli Parikkalan pieni kaupungin osa. Ja käytin huipputekniikkaa, eli isäni sähköyhtiön Parikkalan sinikopiokonetta, jolla sitten saatiin tähän niin kuin jopa kasvatettiin 5 kappaleeseen tämä meidän levikkimme. Ja silloin oivalsin hieno liikeidea, nimittäin oli vain ainoastaan pakkotilauksia. Eli kaikkien naapurille pakko tilata se lehti, ja se ilmestyi, milloin se sattui ilmestymään. Harmi, että en ole sitten saanut toistettua tätä liikeideaa, mutta murroksen keskellä on oltu, ja sitten ne kasvien toimittajat aivan liikaa lukiosta potkut ja maakuntalehteen töihin, ja sieltä sitten MTV City-lehden kautta Hesariin senttailen ja pieni elokapompun kautta näihin hommiin. Mutta mulle tavallaan ammattikirjoittajana, niin mulle ei koskaan ole mitään ongelmaa tavallaan kirjoittaa, milloin kerrostalo kyttää ja nimistä nettisaittia internettiin, milloin lehtiä artikkeleja, milloin mainostajalle tekstejä, joten ihan kiva, että asiaa tarkastellaan nyt myös. Mun 20 minuuttia aikaa teidän kanssa, mä käydän 3 näytökseen, eli omakotikokemuksia blogiyhteistyöstä Natiivin saralla, perinteisten medioiden kanssa ja loppuu vielä yksi tubettamiskeissi, eli se, että miten me ollaan YouTubessa tehty tähän natiivimainontaa. Kirsin hienosta pointeista mulle ennen kaikkea ja ensimmäisen pointiston kohta 3, eli se, että se vaatii tosi paljon mainostajalta kontrollin menettämistä. Se vaatii hillittömän rohkeutta, natiivimainonta, sieltä markkinointi ylipäätään, koska siellä joudutaan luopumaan siitä, Kirsi sanoi, niin siitä hillittömästä himosta, että meidän viesti on juuri tällainen. Varsinkin blogiyhteistyön kanssa tämä on tosi monelle mainostajalle ihan älyttömän vaikea paikka. Mä oon yrittänyt kertoa meidän mainostajillemme, ja moni on se uskonutkin, että bloggaaminen, toisin kuin ehkä osa journalisteista tuolla kantakuppilassa, niin ravintola koronassa luulee, niin myös bloggaaminen pyrkii kauhean usein, kun se on ammattimaista, se pyrkii journalistisen ideaaliin. Se bloggaaja on itse rakentanut sen lukijasuhteen sen ihmisen kanssa. Sillä voi olla 30 000 uniikkia viikkolukijaa, jotka hän on saanut ilman minkäänlaisia markkinointiviestinnällisiä panostuksia. Suhde on kauhean herkkä, ja jos bloggaaja on niin tyhmä tai mainostaja niin laiska ajattelemaan, että se laittaa jonkun etukortin siihen ja virnuilee siinä Instagram-kuvassa, että tämä on hyvä kortti, niin se rikkoo sitä suhdetta tavalla, joka tulee vielä se bloggaaja hyvin nopeasti pois markkinoilta. Ja mainostajalle taas ajatus siitä, että bloggaaja pyrkii journalistin ideaaliin, ja haluaisi tehdä tavallaan niin oman mielipiteensä, voi mainostajille olla sietämätön paikka. Mä oon ollut palaverissa, missä kysytään, että pitäisikö mun oikeasti maksaa siitä, että joku voi haukkua meitä. Kyllä kannattaa ehdottomasti maksaa, että joku haukkuu teitä. Kuten Kirsi sanoi, 30 000 mainosviestiä. Pahin, mitä nykymediamaisemassa voi tapahtua mainostajalle, on se, että kukaan ei huomaa. Jos sitten joku vaikka vähän kritisoi tuotetta ja someyhteisö hyökkää puolustamaan sitä, niin se on paljon parempi kuin jättää mitään tekemättä. Natiivimarkkinointi blogimedioissa on myös hyvä muistaa, että se ei sovi kaikille. Eli se, että mainostajat yrittää usein ikään kuin änkeä omaa viestiään, vaikka natiivimainonnan keinoin bloggaamisen millään tavalla ei sovi, ja se ei sovi kaikille tuotteille, ei ostoporsin kaikkiin kohti, eli ostoporsin yleensä mietitään, että on tunnettuus, sitten tulee harkinta, sitten tulee ostohetki, sitten tulee suositteluvaihe ja uudelleen osto. Niin parhaiten natiivimainonta blogimaailmassa toimii korkean intohimon tuotteille tai tuotteille, joita voidaan harkita, vaikka ei olisi ikään kuin juuri ostohetkellä. Vaikka matkat, autot, joskus vaikka luksustuotteet, ehkä vaatteetkin on semmoista. Me enemmän tai vähemmän pohditaan niitä, vaikkei me oltaisi juuri niitä edes menossa hankkimaan.
Ehkä Ohtarikon vetoomus kaikille blogimedioita pyörittäville tahoille, olkaa rehellisiä lukemien suhteen. Mistään ei ole mediatoimista vaikeampi saada ajantasaista rehellistä lukijamäärää kuin blogeista. Ne usein kertoo, että 30 000 uniikkia on paras lukemani, eikä kerro, että normaalisti laahataan 2-3 000 paikan tienoilla. Osa blogimedioista ei kerro paljonko heidän lukijoita, vaan ne kertoo, että sinun pitää ostaa 10 timanttia. Ja sä voit jakaa, meillä on 6 timantin ja 32 timantin medioita. Ja sun pitäisi timantteja käyttää tässä mediaostossa. Mä saan potkut, mä menen sen mainostajalle, että paljon mä saan lukijoita. En tiedä, mutta mulla on 6 timanttia tähän yksittäiseen bloggaajan käytössä. Niin mähän voin suoraan lähettää verokorttini takaisin. Kun mietin nätimainontaa taas sitten perinteisemmän median parissa. Jos bloggaamisen kenttä on kuitenkin vähän villimpi, ei ole JSN-jäseniä, ja sitä rataa, jos miettii sitten ihan natiivimainontaa perinteisessä mediassa, niin mä koen niin, että se on vähän niin kuin vuokraviljelyä. Että sulla on viesti, joka pyrkii simuloimaan sen kulloisenkin median kerronnallista tapaa. Ja sä simuloit sitä vuokratontilla, jonka se media sulle antaa. Ja tämä vaatii tässä vuokraisännältä, eli siltä medialta, varsinkin tässä taloustilanteessa, ihan valtavan kylmää päätä, jotta se ihminen tietää, mikä on journalistista ja mikä epäjournalistista aineistoa. Ja tämän taustalla ei niinkään ole, etteikö olisi pyhää journalismia, jotakin niin kuin ikiaikaista liekkiä, mitä kohti toimittajat vaeltaa, vaan tämä olisi bisnesjuttu. Eli sanomalehden, aikakauslehden teho perustuu mainosvälineen totuuteen. Ennen sanomalehdellä oli myös teknisiä etulyöntiasemia, nopeus ja alueellisuus. Nämä kaksi tehoa eivät ole enää niin kilpailuvaltteja kuin oli aikaisemmin, koska Facebook, mutta totuus on edelleen sanomalehtimainonnan suurin mainonnan tehoon vaikuttava asia. Mainostaja tykkää mainostaa totuuden vieressä. Mainostaja itsehän kehuu ja palkutteli omaa tuotettaan, mutta jos mainostaja ei saa enää ikään kuin viestilleen totuusympäristöä, niin kaikki sanomalehden mainonnan teho on ikiaikaisesti poissa. Mä luin viikonloppuna karun tästä aiheesta. Mä valmistauduin sen verran tähän näin, että on paljonkin stressinne toimittajille päästä puhumaan markkinointimiehenä. Niin tästä on tehty hyvin vähän tieteellistä työtä. Inari Tuomi Koski on tehnyt Oulun kauppakorkeakoulun gradun aiheesta. Ja mielenkiintoista on myös se, että tiede, ainakaan kauppatiede, ei tunne natiimaan tätä sanaa. Sieltä markkinointi sanan alla piti mennä. Ja hän teki tästä tutkimuksen, ja sen mukaan kuluttajat tykkäsivät kauhean paljon koska hyvin tehdystä natiivimainonnasta. Se oli esimerkkinä HSFissä ollut Sykesport, nimisen sieltä natiivimarkkinointituotteen polkupyörätesti, missä testattiin, että testaa tästä, mikä näistä 5 polkupyörästä sulle oikein sopii. Ja se oli merkattu juuri sillä tavalla, kun sanomakonserni haluaa merkata, nämä ilmoitusaineistot, eli varmastikin ihan varsin reippaasti. Mielenkiintoista oli se, että lukijat tutkimuksen mukaan tykättiin, mutta ei erotettu. Eli mitä vanhempaan ihmisryhmään mentiin, niin sen huonommin erotettiin tämä natiivimainollinen kokonaisuus tästä journalistista aineistosta. Ja varsinkin, kun mentiin yli 60-vuotiaisiin, niin alle 10% tutkituista ihmisistä erotti tämän mainonnaksi. Mitä nuorempaan mennään, niin sen paremmin tämän tutkimuksen mukaan he erottivat. Eli kun vedotaan ihmisten medialukutaitoon, niin se on tietysti aina aika hankalaa. Tämän tutkimuksen mukaan, niin se ei ole Suomessa kauhean korkea, ainakaan mikä tulee taitavasti tehty natiivimainontaa. Perinteisen median osalta myös on hirvittävän tärkeää miettiä natiivimainonnan kautta, millä tavalla mainonta kohdentuu tulevaisuudessa, oikeastaan jo nyt. Eli tällä hetkellä me olemme Suomen yliopistollisesti suurin digitaalisen mainon ostaja, niin meidän kautta kulkevasta mainonnasta 70% ohjataan dataperusteisesti. Eli me emme osta mitään kuvitteellisia kohderyhmiä, me emme osta 25-40-vuotiaita naisia, vaan me ostamme heidän verkkokäyttäytymiseen pohjautuen. Eli me haistelemme, meillä on hillitön robotti, nimeltään se Maassio, kutsutaan Horstiksi, sijaitsee Pohjois-Saksassa, joka 42 miljoonaa euroa on maksanut, ja se tekee jatkuvaa analyysiä siitä verkkokäyttäytymisestä ja kohdentaa mainonnan ihmisen käyttäytymisen perusteella aistien, että onko siellä kenties jonkinnäköistä
korostumaan vaikka nyt sitten matkojen suhteen. Ja tämä tekee vaikkapa julkisen neuvoston työn, missä sai varajäsenä yhden kauden istua, oli hauskaa, niin ihan hankalammaksi, koska hurja määrä, ehkä liiankin paljon JSN langettavista päätöksistä koskee piilomainontaa. Ja ristoa tarkentaa, mutta jos eniten on väärä sana, anteeksi, hurja määrä, niin tällähän usein JSN epäillään, että tällä journalistisella artikkelilla ja mainoksella on jonkinnäköinen ketkuuteen perustuva yhteys. Varmuuttahan niistä aina ei saada, mutta epäillään vilunkia ja annetaan tästä sitten mainostajalle, anteeksi medialle, langettava päätös. Tämä toiminta tulee nyt digitaalisessa ajassa hillittävän vaikeaksi, koska me emme koskaan voi tietää, onko näin. Muun muassa niin, että jos siellä artikkeli polkupyöristä, niin mainostaja saattaa sijoittaa samalla mikrosekunnilla polkupyörämainoksen sen artikkelin viereen, ilman että toimitus tai välttämättä mainostajakaan sitä suoraan tietää. Ja tämä asia menee vielä niin, että mainostaja ei myöskään välttämättä ole niin tyhmä, että jos sijoittaa aina polkupyörämainoksen polkupyöräartikkelin viereen, vaan tämä saattaa tulla vaikka viikkokausia tämän artikkelin lukemisen jälkeen, saattaa ihmisille alkaa tulla polkupyörämainontaa. Tämä on esimerkkinä siitä, että kun tavallaan natiivia mainontaa tehdään, niin puhtaan mainonnankin osalta niin tämä digitaalisuus tekee asiasta mahdollisesti niin vieläkin vaikeampaa. Sillä suunta on selvä. Valtaosa meidän ennusteen mukaan 90% 2017 ohjataan digitaalisesti dataperusteisesti. Eli ei niin, että ostamme kohderyhmiä medialta, vaan ostamme medisillä pareja, minkä kohderyhmän se robotiikka sitten päättelee. Ja kuten sanoin, niin se ei välttämättä ole suoraan siinä, vaan se tulee myös sinne hivenen myöhemminkin. Mielenkiintoinen kehityssuunta on myös natiivimainonnassa on epämediat. Eli me kutsutaan epämedioiksi medioita, jotka ovat ikään kuin itsellisiä omia medioitaan, jotka simuloivat 100-prosenttisesti journalistista kerrontaa. Ja mä en tiedä, että noinko enää, jos Alva-median edustajia paikalla, että noinko enää Alva-median rantapallo on enää tällainen. Mutta ainakin rantapallo aloitti ikään kuin matkailumediana, jonka kerronta oli täydellistä ikään kuin journalismia, mutta siinä sitten rahalla päästä ostamaan, että joo, nyt kyllä äkkiä Kanarialle. Ja nyt kun näitä linkkejä levitetään sosiaalisessa mediassa, niin välttämättä enää ihminen ei tiedä Facebookin kautta. Sillä lehdellä on, verkkolehdellä on ihan oikea tuhtilogo ja on ingressit ja otsikkoinnit ja kuvatikset ja muut, mutta aineisto ei pysty journalistiseen tarkasteluun, vaan puhtaasti ikään kuin kaupalliseen tarkasteluun. Ja saattaa olla, että tämä kiirtynyt taloustilanne herättää mediataloissa intohimoja, että mehän perustamme lisää tämmöisiä epämedioita, jotka eivät sitten ole sijaisen tarkastelun alla laisinkaan. Mutta loppuun haluaisin näyttää teille kolmantena osuutena niin esimerkin, miten me tehtiin toinen PhD yhdessä asiakkaan Kloettan kanssa, tehtiin YouTubessa natiivimainontaa. Ja meillä oli aiheena tupla, eli suklaapatukka, ja meidän tavoitteena lähtee uudistamaan tuplamielikuvaa nuoremmassa kohderyhmässä. Kaikki tuplan tietää, mutta sille ei hirvittävästi ollut ikään kuin semmoista tunnetta enää nuorissa. Tupla on vanha sankaribrändi, sankareiden suklaa, ja se tupla teki aikoinaan mainontaa, jolla nykyään, jos tehtäisiin, tätä tyttö tietää, niin varmaan Haagin tuomioistuimessa nykyään sen kaltaisen sankarimainonnan kanssa. Mutta meidän keskeinen insightti oli se, että se oli sitä aikaa. Tupla samastui aikoina Indiana Jonesiin ja muihin sankareihin ja huumoria oli mukana, mutta sankarit ovat osin muuttuneet tässä viimeisten vuosien saatossa. Eli on totta kai meillä urheilutähtiä, meillä on hiippet hoop-tähtiä ja vastaavia, mutta näiden ikään kuin klassisten nuorisoidollien rinnalle on tullut kokonaan uusi sankariryhmä, mitään ihmisten itsensä vapaaehtoisesti seurattavaksi valitsemansa ikään kuin vertaisidollit. Ja näitä vertaisidolleja varsinkin YouTube, jossakin määrin Instagram on sitten pullollaan. Ja me lähdettiin liikkeelle näistä uuden sankareista, mutta mietittiin edelleen, että totta kai tietyt draamalainalaisuudet on ennallaan, kuten se, että kun pannaan paljon sankareita yhteen, saadaan dream teameja, kuten vaikka Marvel jonkin verran käyttää. Eli nämä Marvelin elokuvan Avengersin sankarit ovat jokainen
elokuvansa ansanneita suursankari itsessään, mutta kun uhka on riittävän iso, pannaan heidät yhteen, niin saadaan tämmöinen niin kuin massiivinen ryhmä sankareita. Dream Team-sanahan käytettiin ensimmäisen kerran Suomen 92 Varsovien olympialaisissa, missä Amerikan Yhdysvallat kasasi kaikkien aikojen koripallojoukkueen yhteen. Joten meidän ajatuksena on se tubettajien Dream Team ja saattaa yhteen suomalaisia nuoria toimintatubettajia, 5 kappaletta. Tältä näytti meidän konseptikuva, mikä piirrettiin ennen tällä välillä lähdettiin liikkeelle ja tehtiin Tupla Energy Company. Eli herbalisti, Eetsi, Stuntfreaksti, Miisa, Jone VD, kaikille tuttuja nuorisoidolleja, jos ei ole, niin pitäisi melkein olla. He ovat nimittäin yhteensä, heillä on tuommoinen 70 miljoonaa katsottua YouTube-videokertaa. Ja Tupla Energy Company nimen luonnollisesti se tuli mieleen siitä, kun oli oopperassa oli tanssiesitys. Mä olin seuraavassa nykytanssia, mutta näillähän on kuohkea nimi näillä nykytanssiryhmillä, niin tähän sopii tähän oikein hyvin. Koko tämä brändin uudistus nojasi natiivimarkkinoinnin varaan. Ja tässä oli asiakkaalla totisesti oli rohkeutta luottaa. Me nimittäin annettiin kaikkien näiden tubettajien itse miettiä se videon sisältö. Me oltiin sitä mieltä, että mikä me 40-vuotiaana olen kertomaan 15-vuotiaalle antamaan käsistä. Näyttele näin, tee tämä käsis, tämä on hyvä. Se on väkisinkin setäilyä. Eli he itse saivat, heidät kasattiin yhteen, ja meidän ajatuksena oli se, että jokainen saa toteuttaa unelmiensa videon. Tehkää juuri sellainen video, kun haluatte tehdä. Keksi se itse. Me maksetaan kyllä se. He itse saivat päättää tuotesijoittelun. Eli meillä oli juridinen kehys, että tietty määrä näkyvyyttä pitää olla, mutta me ei koskaan tarvittu käyttää sitä. Vaan me pyydettiin heitä itse, että kun sä voit tehdä unelmiensa videon, niin kerro itse, miten sä haluat tämän tuotteen tänne laittaa. Kerro meille vähän, mitä olet ehkä miettinyt, että saadaan vähän tuota rauhaa meillekin tänne keski-ikäiseen mieleen, mutta muuten niin tee se itse. Ja tämä toimi ihan älyttömän hyvin. Mä väitän, että tämä tuote, joka oli kuitenkin se meidän kulmassa tärkein asia, oli paljon paremmin, paljon luontaisemmin ja paljon suuremmin läsnä tässä natiivimarkkinoinnin kokonaisuudessa, kuin että sedät olisimme päättäneet, miten se sinne laittaa. Ja mikä hauskinta, he itse saavat keksiä, mikä se on, miten tuote sijoittaa. Itse ovat myös keksiä, miten se levitetään ja missä. Eli he tuntevat sen oman mediansa niin älyttömän hyvin. Eli kun on natiivi kokonaisuus, niin edelleen, mikä minä olen kertomaan heille Instagram-postausten rytmistä. Mikä minä olen sanonut, millainen WhatsApp-viesti pitää olla, millainen Snapchat kokonaisuus pitää tehdä. Keksikää itse, niin levitätte, koska hehän taas vastaavasti haluaa sille tuotteelleen itse näkyvyyttä. Me ostettiin tälle mediaa, mutta sanan perinteisessä mielessä media ostettu tässä kokonaisuudessa aika sivuosassa, vaan tärkeintä oli ikään kuin se täydellisen puhdas natiivi markkinointi. Ja kyllä sanon, niin brändi oli hyvin läsnä kaikissa videoissa ja kontaktoinnillisesti, niin jokainen video oli omassa tavallaan tubettajan avaruudessa, mutta Tuplan oma YouTube-sivu oli ainoa, missä oli sitten kaikki kokonaisuus nähtävissä. Ja tältä se sitten näytti. How to make a successful advertising campaign without making a single advertisement. In the 80s and 90s, Tupla was Finland's favorite candy bar, the chocolate of hero. Times change, however, and the old heroes became outdated, and Tupla almost shared the same fate. It was time for a new breed of heroes, the YouTubers. Tupla brought the YouTubers together to form a dream team. To reach the extremely difficult target group, the young consumers, we wanted to try a new type of native marketing and multi-channeling cooperation, and create an advertising campaign without any advertisements at all. We gave a green light to the YouTubers to create the tube video of their dreams and tell about them in their own social media. The Tupla Energy Company became an instant hit in a matter of days, with top headlines on many important international news stations. Twitter and Instagram were filled with fan pictures. Tupla's market share and preferences are expected to be doubled during the spring of 2015. This is all without a single advertisement. The heroes are dead. Long live the heroes and Tupla.
Vaikka tämä ei ollut sinällään perinteisen median sisällä tapahtunut natiivimarkkinointikokonaisuus, niin väitän, että tässä oli tosi moni hyvän natiivi markkinoinnin ja sen median mainostajan ja median lukija ja katsoja suhteetta kunnioittava asia kunnossa. Tämä perustui rohkeuteen, mitä pitää olla, koska rohkeuteen nimenomaan sen kontrollin luopumisen näkökulmasta. Tässä ei pyritty vedättämään katsojaa, vaan kunnioittamaan sitä suhdetta, joka medialla ja katsojalla on ollut toisiinsa. Ja tässä ei myöskään minun mielestäni ollut tavallaan mitään juonekasta, vaan tässä kohtaa mainos oli hyvin luontaisesti mukana siinä kokonaisuudessa, ja katsoja varmasti ymmärsi, että tupla mahdollistaa tämän, ja tupla, tässä tietysti tämä oli hyvin sponsorityyppinen tämä näkyvyys. Me saatiin noin 300 000 edestä ansaittua mediaa, ja hyvin mielenkiintoinen tieto näkyy huonosti tässä näin, oli se, että kun nykyään halutaan hyvällä syyllä hirvittävän paljon short form -kontenttia, jotta saadaan somepöhinää, pientä ja lyhyttä, niin meidän eniten sosiaalisen median aktiivisuutta tässä herätti 24-tuntinen video, missä katsottiin, kun kaksi nuorta pelaa toisiaan vastaan tennispalatsissa. Siinä vaiheessa ymmärsin, että tämä on hyvin vanha näin hommi, en ymmärrä yhtään, miksi he katsovat sitä kamaa, mutta hyvä, että katsoivat. Kiitos ajastanne.